makailen. Silloin kaunis nainen hymyillen. Lähestyy ja kysyy varoen. Hei, mitä kuuluu? Hei, mitä kuuluu? Kysyt, että tahdonko tanssimaan tulla? Kanssasi vastasin tietenkin. Mutta vaikka yritän, näen silti eessä vain silmät tenhossa ureenin. Kysyt, että tahdonko tanssimaan tulla? Kanssasi vastasin tietenkin. Mutta vaikka yritän, näen silti eessä vain silmät. Miehen näin saa itkemään. Ei hän kesällä pelata lätkääkään. Mutta malja otetaankin ikävään. Kysyt, että tahdonko tanssimaan tulla? Kanssasi vastasin tietenkin. Mutta vaikka yritän, näen silti eessä vain silmät tenhossa ureen. Kysyt, että tahdonko tanssimaan tulla, kanssasi vastasin tietenkin. Mutta vaikka yritän, näen silti eessä vain silmät tenhossa ureenin. Minä muistan sen ajan, kun tämä rock'n'rolli esimerkiksi tuli muotiin, niin Nomine siitä niin perustanut, mutta satun vaan mummoni kanssa näkee, kun nuorempi väki pisti parastaa. Mummo multa kysyi silmät selällään, että mitä ihmettä noi tekee? Ne tanssaa, minä sanoin sille. Mummo oli vähän aikaa hiljaa ja kysyi sitten, että kai ne sentään menee naimisiin jälkeenpäin. Kysyt, että tahdonko tanssimaan tulla? Kanssasi vastasin tietenkin, mutta vaikka yritän, näen silti eessä vain silmät tenhossa ureenin. Kysyt, että tahdonko tanssimaan tulla?